Nyt on kyllä vähän liian kuuma päivä tähän yhtikäs mitään. Toki on tuo ohra mennyt ihan keltaiseksi. Ei joku heinäkuu ja se on jo kohta kypsee puitavaksi. Ohraa. Se on vasta hyvää. Varsinkin kun sitä tehdään limua siitä. Nämäkin alkaa olla nämä kävyt kypsiä kohta. Limun teko hommi. Oi, oi, oi. Ruohokki pitäisi varmaan leikata. Tämähän näyttää aika lyhyeltä tämä heinikko tässä. Mitenkäs tää näin lyhyttä on tää heinikko? Eipä tällä kelillä kyllä kiinnostaisi varmaan hyvin paljon tuo ruohonleikkuu muutenkaan. Onkohan tämä vähän liian helppoa? Ai.